No niin. Tervetuloa aamukahville. Teema on henkilötiedot. Ja hei, mikä mulla on screenin vasemmalla puolella? Mikä kuva, Helen? Mikä tämä on? Lomake. Lomake, kyllä. Tämä on lomake. Joo. Ja mitä minun täytyy tehdä? Mitä? Täytyy kirjoittaa erilaisia kysymyksiä vastaus. Kyllä, kyllä, kyllä. Minun täytyy täyttää lomake. Jo täyttää lomake. Kyllä, kirjoittaa, Elen. Kyllä, kyllä. Kirjoittaa. Mä vaikka kirjoitan tänne nyt. Joo. Tämä on lomake. Tämä on lomake. Joo. Minun täytyy täyttää. Joo, täyttää, kirjoittaa, täyttää lomake. Tämä lomake. Okei. No niin, ja nyt voisitko auttaa minua? En minä ymmärrä mitään. Esimerkiksi, kato, tämä sana posti, toimi, paikka, apua. Mitä mä kirjoitan? Posti, toimi, paikka. Kemio. Kemi. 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 Okei, kyllä. Eli missä? Missä? Missä kaupunkissa? Jo. Missä kaupunkissa tai kylässä? Jo. Kylässä sä asut. Kyllä. Joo. Ja mä asun missä? Kemiassa. Kemissä. Kemissä. Kemissä, kyllä. Eli postitoimipaikka. Joo, Kemi. Kemi. Kyllä. Postitoimipaikka. Kemi. Missä sä, Ksenia, asut? Asun Kemissä. Mihin sinä saat postia? Postitoimipaikka. Kemiin. Joo, Kemiin, kyllä. Joo. Mihin saat postia? Joo. Elikkä Kemiin, kyllä. Postitoimipaikka. Kemi. Mm-hmm, kiitos, Helena. Postinumero. Seenat. Apua. Postinumero. Mikä tämä on? Vantalla. Joo. Postinumero. Eli mitä minä kirjoitan? 01200. Elikkä tämä on sinun postinumero. Joo, Vantaalla. Vantaalla, okei. Okay. Vantaalla. Joo, tämä postinumero. No niin, nyt minä tiedän ehkä. Helen, mikä olisi sinun postinumero? Helen. 20750. Turku. 20750. Turku. No niin, no nyt minä tiedän. Ja sitten Kemi. Joo. 94500. Kemi. Joo, tämä on postinumero. Kiitoksia, kyllä. Joo, mikä on sun postinumero? Lähiosoite. Lähiosoite. Mitä mä kirjoitan tänne? Lähiosoite. Joo. Minä kysyn teiltä apua. Mitä se tarkoittaa? Minä asut. Mikä? Kaupungin. Mikä on sun kadun nimi? Nimi on kaupunki. Ei kaupunki. Lähiosoite. Numero talo. Katu. Kyllä. Ja numero huonetta. Kyllä. Mikä on sun kadun numero? Kadun nimi ja asunnon numero? Kyllä. Ahaa. Kadun nimi, eli Tervolantie. Tervolantie.
Ja asunnon numero. Minulla on oma kotitalo 23 esimerkiksi. Joo. Kadun nimi ja asunnon numero. Tämä on lähiosoite. Siinä venue. Ja katu minun, ja kadun talo. Hiirakko. Katu. Hiirakko tie. Hiirakko tie. Joo. Hiirakko tie. Hiirakko. Laitatko mulle chattiin? Kirjoitatko chattiin? Mikä on sun kadun nimi? Kirjoitatko chattiin? Joo. Tässä on. Chat. Kirjoita chattiin ja minä laitan sitten. Joo, kadun nimi ja asunnon numero. Ja kyllä, Elena, asunto tai talo. Talon numero ja vielä asunto, jos asut kerrostalossa esimerkiksi tai rivitalossa. Joo. Henkilötunnus. No, mitä mä kirjoitan? Henkilötunnus. 020753 Joku vielä, joku kirjain, esimerkiksi B. Kyllä. Ei kirja. Minun numero. Joo, mutta esimerkiksi, Elen, joo, voi olla kirjain B. Sulla ei ole kirjaimia. Ei. Eli ensin. Kyllä. Ensin syntymäpäivä. Kyllä. Joo, ensin sinun syntymäpäivä, joo, ja viiva, vielä pari numeroa ja kirjain, joo, ja yleensä kirjain. No, Elenalla ei ole mitään kirjaimia, joo. No niin, eli tämä on henkilötunnus. Katsotaan chat. Joo. Hiirakkotie, kiitos. Mä kirjoitan nyt tähän. Hiirakkotie 3. No niin, tämä on sinun lähiosoite. Joo, Seenatin lähiosoite, kyllä. No niin. Joo, ja henkilötunnus. Mikä on sun henkilötunnus, mutta älä sano sitä. Jo. Henkilötunnus, syntymäpäivä, viiva ja vielä pari numeroa ja joku kirjain. Joo, henkilötunnus. Mitä tarkoittaa B? Esimerkiksi 020755, B tarkoittaa B. Joo, kato esimerkiksi. Tämä on minun syntymäpäivä, 3. kesäkuuta ja vuonna 1989 olen syntynyt. Joo, ja sitten viiva, pari numeroa ja vaikka A. Joo, ei mitään. Se ei tarkoita mitään. Se on vain numero. Joo. B, A, D, joo. Joku kirjain. Joo, kyllä. 11 ruomna. Entä sitten siviilisääty, seenat, apua, en ymmärrä. Siviilisääty, tarkoittaa. Siviilisääty, joo. Mitä minä kirjoitan? Siviilisääty. Ehkä venue tietää. Mitä mä kirjoitan? Elena, venue, seenat,
Sivilis sätu, jos on naimisissa tai naimaton tai leski. Kyllä, kyllä. Joo. Oletko? Oletko sä naimisissa? Kyllä. No niin. Ai, naimaton. Ai joo. Joo, kyllä. Siviilisääty. Oletko sä naimisissa? Oletko sä naimaton? Joo, oletko sä naimaton? No niin, olen naimisissa. Entä sinä, Seenat? Joo, minä olin naimisissa. Oletko avioliitossa? Avioliitossa. Onko sinulla paperi, todistus, että sinä olet naimisissa? Varmasti. Joo. Varmasti. Olen avioliitossa. Virallinen. Kyllä. Virallisesti, joo, olen avioliitossa. Elen, oletko sä avioliitossa? Kyllä, sama. Kyllä. Ja officially. Kyllä. Ja Venjo, kuuletko? Joo. Venjo, oletko sä naimisissa? Olen naimisissa. Mä ei ole naimisissa. En ole naimisissa. Joo, olen naimaton. Joo, naimaton. En ole naimisissa. Kyllä. Joo, naimaton. Olen naimaton. Joo. En ole naimisissa, olen naimaton. Kyllä. Venjo. Tämä sana. Tai yksin. Kyllä, sinkku. Joo, sinkku. Puoliso. Venjo. Kuka on? Mikä puoliso? Mitä minä kirjoitan? Odota, siinä. Pieni hetki. Life partner. Venjo. Joo. I am... answer or the question? Minä en ymmärrä. Puoliso. I don't understand this word. Uh-huh. Puoliso. Mikä on sun puolison nimi? Hyvä, kiitos. Jo. Mikä on sun puolison nimi? Jo. Onko sinulla puoliso? Jo. Mies tai nainen? Ahaa, kiitoksia. Kyllä, mulla on puoliso. Joo, hänen nimi on Markus Pyyny. Markus Pyyny. Onko sulla puoliso, Venja? Onko sulla puoliso? Minä ei ole puolissa. Joo, ei ole puolisoa. Joo, ei ole. Ei ole puolisoa. Vielä ei ole. Not yet. Mm-hmm. Mulla ei ole puolisoa vielä. No niin, entä Elena, mikä on sun puolison nimi? Sanotko? Hänen nimi on Mikhail Semjakine. Joo, mun puolison nimi on Mikhail. No, joo, anteeksi. Miko. Joo. No niin. Joo. Mä kirjoitan vain nimen. Onko ok? Joo. Kyllä. Kyllä. Seenat. No mikä on sun puolison nimi? Sanotko meille? Mulla oli poliisio. Mun poliisin nimi on Muhammad. Joo. Miten se kirjoitetaan? Joo. Miten se kirjoitetaan? Anteeksi. M. Minä kirjoitan. Ei. Miten se kirjoitetaan? Seenat, puhu. M. A. Joo. M. M. U. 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 H. A. Kaksi M. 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 Tupla, jo tupla. A. D. D, no niin, kiitos. Kyllä, kiitoksia. Jo. M, U, H, A, M, tai tupla M, A, D. Kiitos, kyllä.
No niin, puolison nimi jo, eli Markus, minun puoliso. Sukupuoli. Mitä mä kirjoitan tänne, Venjo? Sukupuoli. Oletko mies vai nainen? Kyllä. Oletko mies vai nainen? Joo. No niin, eli tämä on sukupuoli. Olen nainen, kyllä. Joo. Olen nainen. Joo. Minun puoliso on mies. Joo. Oletko mies vai nainen? Eli sukupuoli. Syntymäaika. Apua, seenat. Syntymäaika. Minju, kiitos. Onko minun? Joo, syntymäaika. Ei, apua. Mä en ymmärrä tätä sanaa. Syntymäaika. Joo. Minun syntymäaika. Milloin? Milloin? Sä? Syntynyt. Olet syntynyt. Joo. Milloin? Milloin sä oot syntynyt? Sä olet syntynyt. No niin. Milloin seenät? Syntymäaika. Milloin sä oot syntynyt? No vastaa. Kyllä, vastaa. 05. Aha. Viides. No 05, okei. 05. 01. 1900. 1972. Okei. Okay. Joo. 5. tammikuuta vuonna 1972. Joo, 5. tammikuuta. No niin, eli tämä on sinun syntymäaika. Joo, minun syntymäaika. Mä oon syntynyt 6. huhtikuuta. Mä oon syntynyt jo 6. huhtikuuta vuonna 1981. Joo. No niin. Haluaako jo joku vielä? Elena, haluatko puhua? Jos haluat. No, minun on syntymäpäivä 02.07.1953. Joo. Toinen heinäkuuta. Joo, sä oot syntynyt. Kyllä. Toinen heinäkuuta vuonna 1953. Kyllä, eli syntymäaika. No entä syntymäpaikka? Mikä tämä on? Syntymäpaikka, Helen. Missä paikassa olet syntynyt? Kyllä. Missä sä olet syntynyt? Joo. Missä paikassa? Kyllä. Missä sä olet syntynyt? Ai jaa. Venäjällä. Volgogradissa. Joo. Volgogradissa. Venäjällä minä olen syntynyt. Entä sitten, Elena? Karjalassa, Venäjällä. Joo. Mikä olisi kaupunki? Oliko Petros? Pieni kaupunki, Chupa. Chupa. Miten se kirjoitetaan? Lähellä Petrosburgin. Chupa. Kyllä, Chupa. Chupassa. Kyllä. Joo. Karjalassa. Joo, Karjalassa, Venäjällä. Venäjällä. No niin. Kyllä. Venäjällä, joo. Karjalassa, Venäjällä. Entä sitten seenät? Missä paikassa olet syntynyt? Oletko kirjoittanut mulle? Joo, minä kirjoitan. Sialkotissa. Ahaa, eli sialkotissa. Pakistanissa, joo. Sialkotissa Pakistanissa. No niin. Missä on kyllä paljon urheilutavaroita? Okei. Okay. Valmistetaan. Joo. Joo. Urheilutavaroita kyllä. Joo. Esimerkiksi jalkapallo tosi paras.
baarissa. Joo. Mä haluaisin kysyä vielä Venjulta. Venjo, sun syntymäpaikka, missä sä olet syntynyt? Mä oon syntynyt Kiinassa Hubeissa. Joo, mä muistan, Venjo. I remember. Joo, Hubeissa, Kiinassa. Joo, minä muistan. Yeah. Kyllä, koska eilen kysyin Venjulta. Kansalaisuus, Venjo, apua. Kansalaisuus. Mitä mä kirjoitan tänne? Mitä mä kirjoitan? Oota, hetkinen, oota. Odota, rakas. Joo, Venjo, kansalaisuus. Ja. Mitä mä kirjoitan tänne? Mitä mä kirjoitan? Mikä mä näen sä oot? Kyllä. Minkä maalainen sä oot? Joo. Minkä maalainen mä oon? Elena, Venjo, senä. Minä venäläinen. Kyllä. Minä olen. Joo. Olen venäläinen. Joo. Olen pakistanilainen. Siinä jo pakistanilainen. Ja entä Venjo? Olen kiinalainen. Kiinalainen. Kyllä. Kiinalainen. Kiitoksia. Joo. Venäläinen, pakistanilainen ja kiinalainen. Ja kaikki, no Elena ja Seenat, minä, me asutaan Suomessa nyt. Ja Venjo kohta tulee Suomeen. Ja. Suomeen muuttopäivä, apua. Muuttopäivä. Mitä mä kirjoitan tänne? Suomen muuttopäivä, Seenat. Kaksituhatta. Joo. Milloin? Eli mitä tapahtui? Milloin sä mitä? Muutit. Joo, Suomeen. Suomeen, joo. Joo, milloin sä muutit Suomeen? Ai jaa, no niin. Elikkä mä muutin Suomeen vuonna 2012. Joo, 2012 huhtikuussa. Joo, kirjoitan vaikka 09.04.2012. Joo, milloin sä muutit Suomeen? Muistatko, Elena, milloin sä muutit Suomeen? Kyllä. Minä ensimmäinen maaliskuussa 2000. Ensimmäinen maaliskuuta. 2000. Okei. Okay. Joo, ensimmäinen maaliskuuta. Kyllä. No entä Seenat? Milloin sä muutit Suomeen? Joo, 27. Joo. Joo, 27. Syyskuuta. 2015. Joo, 27. syyskuuta 2015. Joo, vuonna 2015. Ja Venjo muuttaa Suomeen ensi vuonna, next year, ja ensi vuonna sinä next, muutat, you move to Finland. Yeah, next kyllä. Year. Next year, joo. Ensi vuonna mä muutan, I move, mä muutan Suomeen ensi vuonna. Vuonna. Tervetuloa, Venjo. Tervetuloa Suomeen. Welcome. Kiitos. Tervetuloa. No niin. Kiitos. Alaikäiset huolettavat. Voi vitsi. Kaksi sanaa ja en ymmärrä yhtään mitään. Elena, alaikäiset huolettavat. Kuinka vanha? Ei
alaikäiset, ala. Joku pieni, mitä? Ja minä huolehdin, minä hoitan. Joku pieni tulet. Joku pieni, alaikäinen, 5-vuotias, 8-vuotias, 7-vuotias, alaikäinen, pieni, joku, voi olla syntynyt. Ja minä hoitan kotona, mulla on 3, Elen. Mulla on 3. Lasta. Kyllä, onko? Joo. Onko sulla? Onko sulla lapsia? Joo, kuinka monta? Kyllä. Onko sulla lapsia? Joo, kuinka monta lasta sulla on? Jo. Lapsia. Kids. Kyllä. Children. Venio. Joo. Alaikäiset huolettavat. Ahaa. Onko sulla lapsia? Kyllä. Kyllä. Minulla on 3. Karina, Victoria ja Anton. Ja poika Anton. No niin, mulla on 3. Onko sulla, Elena, alaikäiset huolettavat? Ala ei ole, minulla on ikäiset lasta. Joo. Olga ja Sergei. Joo, eli sulla ei ole alaikäisiä kyllä. Lapsia, jo aikuisia, kyllä. Minulla ei ole, jo mulla ei ole alaikäisiä, jo pieniä lapsia, pieni kyllä. Alaikäisiä lapsia. Entä Seenat, onko sulla pieniä lapsia, jo. Alaikäisiä, jo? Onko? No, minulla on. Kyllä. Minulla. Kuinka monta? Yksi. Yksi lapsi, joka on alaikäinen. Joo. Mulla on 1 alaikäinen lapsi. Joo. Alaikäinen, eli ei vielä 18. Ei vielä 18 vuotta. Ei vielä. Ei vielä. Kyllä. 1. Ja Venjo, onko sulla lapsia? Mulla ei ole lapsia. Ei ole lapsia vielä, joo. Mulla ei ole lapsia vielä, kyllä. No niin. Ja Seenatilla on 1 alaikäinen lapsi. Hei, tyttö. Okei. Okay. Vielä 1 sana, jota mä en ymmärrä. Työmarkkinatilanne. Apua. Työmarkkinatilanne. No jos on. Okei. Okay. Oletko? Oletko? Kielessä. Ja täyttä lomake. Mitä mä kirjoitan lomakkeen, Ilen? Minulla on lomake, työmarkkina. Nyt. Minun työmarkkinatilanne. Mitä mä kirjoitan? Oletko sä töissä? Oletko sä töissä? Kyllä. Joo. Vai työtön? Työtön, kyllä. Oletko sä töissä vai työtön? Mitä mä kirjoitan, Ilen? Minun tilanne. Työmarkkinatilanne. No, minä työtön. Minä. Mitä minä kirjoitan? Anteeksi. Mitä mä kirjoitan? Mitä minä kirjoitan? Minun työmarkkinatilanne. Olen töissä. Minä. Olen töissä. Joo, olen töissä. Joo. Elena kirjoittaa. Olen eläkkeellä. Eläkkeellä. Joo. Entä Seenat? Olen työkokeilu. Ahaa. Työharjoittelussa.
Sulla on työharjoittelu. Työkokeilu. Mulla on työkokeilu tai olen työharjoittelussa, työkokeilussa. Joo. Mulla on työkokeilu. Joo. Olen työharjoittelussa. No niin. Kyllä. Ja Venjo, oletko sä töissä Kiinassa? Are you at work there in China? Do you have work? No, ei. Okay. Työtön. Ei. Joo, Venjo, työtön. Joo. Olen työtön. I'm unemployed. Unemployed. Olen työtön. Joo, olen työtön. Minulla ei ole työtä. I don't have work. Okay. Joo, olen työtön. Okei, okay. Olen työtön. Joo, nyt. Mutta kun sinä tulet Suomeen, toivottavasti, joo, sinulla on työtä, työpaikka. Working place in Finland, I hope. No niin. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos avusta. Nyt minä täytän tämän lomakkeen. Kiitos teille ja nähdään kohta kello 11. Tervetuloa. Moi. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.